Eli moikka vaan kaikki katsojat ja... Eli... Mä aloitin jo. Tää kaikki menee YouTube-stream. No niin, eli moikka vaan kaikki katsojat ja tervetuloa uuden videon pariin. Eetunen housuta ylös. Eiku housut jalkaa. Niin, aloitetaan vaikka tämmöisellä maalla. Eli siis tää videoidea on etsiä hylättyjä maita. Ei oo, lähellä oli. Ootas. Mikä olis tämmönen kossun tuo? Pate. Juu, leikataan tää kohta. Pate. Ja kiitos niille, jotka oikeasti kattoo näitä videoita, tykkää mun videoista paljon, koska arvostan heitä. Ja jos haluu tukea mun kanavaa, niin käy tämmöisessä maassa kuin pelastusliivi. Mä niinku nyt mun toisella käyttäjällä, niin tää on mun varakäyttäjä, niinku toinen käyttäjä, tää maa on niinku mun ykköskäyttäjällä, eli Anonymous. Tänne mä oon donannut esimerkiksi tämmöten redcapin, minkä arvo ehkä joku 10 petokoineenpätiä. Mut jatketaan videon parissa. Mä tiedän mistä tääkin video on tullut. Venas. Noniin. Ei. Tän videon tavoitteena on löytää yksi hylätty maa. Ei. Venatko Hämeenlinna? Linna 8. Onkohan tää semmo yks ikivanha maa? Aha, ei täällä ole edes lukkoinen. Mutta ette saa nähdä tän maan nimeä. Ette saa tulla pölliin mun ensimmäistä Pixel Worlds maailmaa. Ette saa vaan pöllistä. Pitää piipata toi ääni. Ette saa nähdä yhtä kirjainta tosta. Tai tota kirjainta tuolta lopusta. Joo. Kauas tää video kestänyt sitä patsi. 3 minuuttia ja mä oon jutellut vaan omituisia. Mites olis tämmönen kuin Pixel Quest? Katsotaan tää maa. Aha. Ei. Ban Pixel. Ei. Ja jos emme löydetä tämän videon aikana yhtään maata, niin mä ehkä teen tästä vielä toisen osan. Ehkä, en lupaa mitään 100 varmaksi, mutta en lupaa vielä. Tampere. Ei. Tampere. Ei. Vähän näppäimistön ääniä. Kuulostaako mukavilta? En sano itse varmaksi. Pitäisikö laittaa vähän musiikkia tässä vaiheessa? Ottakaa Spotify. Tää käpy soimaan. Tää vähän mikrofonia isommalla. Kuuluiskohan se nyt, en tiedä. Vähän olemassa toi aika hyvä käpy. En pasko lattia
lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna sen soida. Kun klerus soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulma, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulit on, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Mun suurin inspiraatio teurastaja 64. Ei kiinnosta tytöt sosiaalisuus tai muu sellainen. On aika gangsta ajan valoista, vaik ne ois vielä keltaiset. Jos mä saisin olla eläin, niin mä oisin hevonen. Soitin Tiihoselle, chiikki sanoo älä luovuta. Älä huoli Brady, mulla on Tampere mun puolella. Lähin nollas, mut on vieläkin sen nollan puolella. Vähän vituttaa, mut se ei oo koskaan mulle ongelma. Spittaa melkein yhtä hyvin kuin kapteeni Upponalle. Kun mä näin Jari Sillanpää, mä pistän sillan päältä sillan alle. Tykkään kattoo isoa pyllyä, shoutout mun broidi Janne. Tuun oleen miljonääri niinku mun nimi ois Traskalle. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna sen soida. Kun klerus soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulma, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulit on, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Tää muija halus, mä sanoin, ettei onnistu. Sen näytti ihan kalot, mä en tiedä mistä on ongittu. On tosi nöyrä jätkä, myönnän aina jos on voitettu. Mut flexaa heti kuinka paljon mun biisä ei oo soitettu. Hävisin kerran Monopolis, tapoin 15 ihmistä. Se keissi pendaa vieläkin, ne etsii sitä viimeistä. Mä ja mun shordi muistutetaan Akua ja Iinestä. Koska mun shordi ei oo todellinen ja mulla on sininen hattu. En mä vittu tiedä, mä keksyn tähän mitään. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna se soida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna sen soida. Kun klerus soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulma, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulit on, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Lunar Sopan Perati Matt Represents Lunar Sopan Perati Matt Represents En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna sen soida. Kun klerus soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulma, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulit on, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Mun suurin inspiraatio teurastaja 64. Ei kiinnosta tytöt sosiaalisuus tai muu sellainen. On aika gangsta ajan valoista, vaik ne ois vielä keltaiset. Jos mä saisin olla eläin, niin mä oisin hevonen. Soitin Tiihoselle, chiikki sanoo älä luovuta. Älä huoli Brady, mulla on Tampere mun puolella. Lähin nollas, mut on vieläkin sen nollan puolella. Vähän vituttaa, mut se ei oo koskaan mulle ongelma. Spittaa melkein yhtä hyvin kuin kapteeni Upponalle. Kun mä näin Jari Sillanpää, mä pistän sillan päältä sillan alle. Tykkään kattoo isoa pyllyä, shoutout mun broidi Janne. Tuun oleen miljonääri niinku mun nimi ois Traskalle. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna sen soida. Kun klerus soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulma, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulit on, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Tää muija halus, mä sanoin, ettei onnistu. Sen näytti ihan kalot, mä en tiedä mistä on ongittu. On tosi nöyrä jätkä, myönnän aina jos on voitettu. Mut flexaa heti kuinka paljon mun biisä ei oo soitettu. Hävisin kerran Monopolis, tapoin 15 ihmistä. Se keissi pendaa vieläkin, ne etsii sitä viimeistä. Mä ja mun shordi muistutetaan Akua ja Iinestä. Koska mun shordi ei oo todellinen ja mulla on sininen hattu. En mä vittu tiedä, mä keksyn tähän mitään. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna se soida. On niinku Lukas
Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna sen soida. Kun kerros soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulma, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulit on, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Lunar Sopan Pera T-Mat Represents Eli okei, niin me voidaankin jatkaa tästä. Lunar Sopan Pera T-Mat Represents En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna se soida. Kun kerros soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulma, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulit on, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Mun biisi ei oo soitettu. Hävisin kerran Monopolista, tapoin 15 ihmistä. Se keissi pendaa vieläkin, ne etsii sitä viimeistä. Mä ja mun shordi muistutetaan Akua ja Iinestä. Koska mun shordi ei oo todellinen ja mulla on sininen hattu. En mä vittu tee, mä keksyn tähän mitään. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna se soida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. En pasko lattialle, koska en oo koira. Elastinen kuuli tän ja sano bro, anna sen soida. Kun kerros soittaa, et sä tarvii fiitin, kyl mä hoida. On niinku Lukas Leon, mä oon ihan hyvä poika. Jos mä näen Lassi Kulma, niin mä sanon, et se on käpy. Kun kettomassa kuulit on, se heitti mulle läpy. Katujen kuningas, bro enemmänkin käpy. Jos mä oisin Kulman, mäkin oisin käpy. Lunar Sopan Pera T-Mat Represents